Tästä uudesta käsipainoalueesta tulee muuten Suomen pisin 40-metrinen. Asiasta kukkarukku, saaks tolleen muka tehdä? Ei p***le, toi jätkä saa kyllä porttikiellon. Mitäs sääntöjä täällä muuten on? Toi on Ville hyvä ja ajankohtainen kysymys. Ja tässä on hyvä esimerkki, mitä ei saa tehdä. Jos kuvaat, niin se ei missään nimessä saa häiritä muita ja tee se mielellään ruuhka-aikojen ulkopuolella. Olipa hyvä se. Ei näin. Laitteiden paiskominen hajottaa laitteita ja aina lopettamisen jälkeen kiekot omille paikoille. Hei poika, laitetaan painot minne ne kuuluu. Täällä jokainen teline on värikoodattu. Eli laitetaan painot oikeisiin paikkoihin. En mä jaksa. Palauta kahvat aina sarjan jälkeen telineisiin, niin jokainen löytää ne helpommin. Ylipäätään salilla pitää käyttäytyä niin kuin käyttäytyy sit kotona. Täällä äitien siivoa, ymmärsitkö?